Sinä Salon Sitki ry:n perustaja, sikojen sika. Sä luulet olevas jotain, kun palavanin kimppuun käyt. Taistele siinä maailmassa, missä me ollaan kuin Tower-maailmassa. Kohtaa meidät kaikki, jos uskallat. Taistele siinä sokeravassa toista todellisuudessa, joka me molemmat tunnetaan. Älä tässä maailmassa me ei mitellä. Mutta jos hyökkäät kimppuun siinä sokeravassa toisessa todellisuudessa, niin silloin me vastaamme lasivalomiekkoja ja kyvyillä, että sinä et voi edes kuvitellakaan. Minulle sinä et tule koskaan pärjäämään, minä olen niin korkealla tasolla. Mutta ehkä joidenkin hiljitaneille ja ihmisille saadut pärjätäkin, jotenkuten, mutta et kyllä kovin hyvin. Tai siinä maailmassa, missä me olemme todella sokeraavia voimakkaita, äärimmäisen voimakkaita, kuin Star Wars-elokuvassa konsanaan. Jos sä mittelet voimiasi vain tässä tavallisessa tavismaailmassa, sä et ole mikään Sith Lordi. Sä olet vain jotain tavallista mestaria, sun täytyy mitellä silloin, siinä maailmassa, mikä kuuluu jedimestarien, sithilorien, demonien maailmaan. Siinä maailmassa kohdataan toinen pahikset. Me ei mitellään niitä kadulla tai todella tai suusta tehdä minkäänlaisiin sithi-haasteisiin, vaan mitellään silloin tiedossa tois, kun te hyökkäätte kimppuun. Jos sulla on uskallusta yhtään sun päässä Salon Sith-Lordi ry:n johtaja, perustajan jäsen, mittelöi meitä silloin semmoisessa paikassa, mikä on toimien mittelopaikka. Älkää mittelö meitä missään tässä maailmassa, vaan sokeraavassa toisessa todellisuudessa. Se on voimien mittelöintipaikka, ei tämä realistinen maailma, missä me eletään, vaan sokeraava toinen todellisuus. Haasta meidät siinä, niin saat tietää, mitä todellinen jedien voima on. Tulet huomaamaan, että et tule yhtään mitään meidän verrattuna siinä maailmassa. Tiedän, että sinulla ei ole rohkeutta haastaa mitä siinä maailmassa, koska tiedät, että et pärjää meille siinä maailmassa. Jätä tuommoinen naurettava padavanien tunikoiden ryöväiminen ynnä muu vastaava rauhaa. Kun yksi suurmestari ei uskalla kohdata semmoisella sekkarallisessa toisessa todellisuudessa, missä kohtaisi vertaisen vastustajaa, mutta pitää viettää panavia tunikoita, jotka ei ole vielä valmiita sitareita. Sitten leukii tämmöisellä asialla. Minä päihitin panavan, kun hän ei ole siellä edes ritari, niin ruvetaan leukimaan tämmöisellä asialla. Sinä et ole mitään. Sinä olet sikaroisto. Sinä olet vain sikaroisto. Sikko ja sitten perustaa jäsen. Todellakin sikaroisto sit lordi. Mutta jos sinulla on uskallusta, tule mittelemään meidän kansamme sokeraamaan toiseen todellisuuteen, jos tiedät, mikä se on. Jos olet menitellyt, sinun pitäisi tietää, mitä on sokeraava toinen todellisuus, miten siihen päästään. Mittelemään voimia tosissaan siinä toisessa todellisuudessa yöllä. Siinä on sulle pikkuinen vinkki. Ja se ei tarkoita valveilla olemista. Mittelee meidän kansanen voimia silloin, siinä paikassa, kun se, mihin se kuuluu. Älä vie mittelöintiä paikkaa, mihin se ei kuulu. Ikinä ole kuulunut. Vasta joskus 3000-luvulla mittelemme voimiamme muulla tavalla, laservalomiekoin, täydellisillä kuvilla, kun vielä suuremmilla kyvyillä täydellisillä kuin Star Warsissa. Mutta se odottaa sitä päivää. Mutta nyt tässä ajassa me mittelemme voimiamme, jos sinä hyökkäät mennä kimppuun, me tiedossa todellisuudessa. Saat vastaan useamman, voit saada vastaan useamman Sitlon jedi-ritarin, jedimestarin samaan aikaan. Jos hyökkäät kimppuun, niin sanotsi tässä todellisuudessa, niin se on vain pelkkää huvittavuutta.
mutta on sekä tietoisen todellisuuden, sokeraavan toisen todellisuuden maailmassa. Siinä maailmassa me taistelemme, näytämme sinulle, mitä on voima ja mitä se todellisuudessa on, kuka sitä voimaa todellakin taitaa. Et sinä, Sith Lordi, ole mitään verrattuna Jedi-ritariin, Jedi-mestariin, suurmestariin. Sinä voi pärjätä jollain tasolla, mutta me Jedi-ritarit olemme parempia kuin sinä koskaan. Sinä raukkis Salon Sith Lordi ry, oikea vitsi. Minä ryöstämään paramoina tunnikoita, jotka ovat sinulle paljon heikompia. Olet kuin joku tavallinen kiusaaja, joka pärjää, mikä vaan niiden, jotka ovat sinulle huomattavasti heikompia. Et mitään ole ollenkaan sellaisen kanssa, jotka ovat sinun tasollasi. Todellakin, mieti sitä, raukkis, sä oot. Salon Sith Lordi ry, sä oot vitsi. Yhtä raukkis. Jos sulla on yhtään asennetta, tule mittelemään meidän kanssamme sokeraavaan toiseen todellisuuteen, siihen maailmaan, jossa me olemme todella vahvoja, äärimmäisenä voimakkaita kuin Star Warsissa konsanaan. Siinä maailmassa, jos hyökkäät kimppuun, me puolustaudumme tavoilla, joilla sinulla ei ole aavistustakaan. Sinä vain häkellyt. Et voi muuta kuin todeta. En pärjää jedelle, en pärjää iritalle, en pärjää jedimestalle, en pärjää suurmestareille. Ja et koskaan tule pärjäämään suurmestareille tai meikäläisille siinä maailmassa. Koska mä oon niin korkealla tasolla, että mä en sä voi sanoa tässä ääneen. Suurmestari on nimensä antava kokonaisuus. Olen semmoisella tasolla, korkeammalla tasolla, mikä Jedi voi saavuttaa. Nimenomaisesti, jollei mennä sitä aivan todella äärimmäisen korkealla tasolla, jotka mua ei kiinnosta. Mutta mieti sitä. Mieti. Kohta me siinä maailmassa, missä meidän pitää kohdata. Älä kohtaa meitä siinä maailmassa, missä ei pidä kohdata. Älä ryöstä palavania ja tunikoita leukki sillä jossain videossa. Vaan kohtaa meidät sinä se sokeraavassa toisessa todellisuudessa, siinä maailmassa, jossa me olemme vahvoja, äärimmäisen voimakkaita, täydellisiä kuin täydellisessä taulut maailmassa konsanaan. Kiitos.